Se on selvää, että jos ollaan Seinäjoella, niin Kaljan nimi pitäisi olla ei Karjala, vaan tietysti Pohjanmaa. Ja koska ollaan Seinäjoella, niin sen Kaljan nimi ei pitäisi olla Pohjanmaa, vaan sen pitäisi olla Etelä-Pohjanmaa. Ja koska ollaan Seinäjoella, niin sen nimi olisi Eteläristus Pohjanmaa, eikä mikään Karjala. Mutta meillä nyt on Karjala, että jos se häiritsee, niin mä käännän tuon etiketin toiseen suuntaan. Okei, no niin, harjoitukset alkaa. Hiljaa, harjoitus! Mistä sen tietää, että on eksynyt seuraan oikeaan, et tarvi ei olla huolissaan. Mistä sen tietää, ettei kaikki taas tuuleen ainukaan, tietää et jatkaa uskaltaa. Huominen on, tää tuskin ketään yllättää. Huominen on tutkimaton.